Sitten me mennään taas. Kattoo mitä löytyy kaikilla. Sen verran on nyt taas täällä mittarissa ja nyt koitetaan taas tankata täältä. Katsotaan saatasko me nyt sitä lupaa. Ei tänne pitäis mennä, mutta kyllähän tässä nyt on ajettu jo. Tässä on ajettu jo mun mielestä 70-80-100 kilsaa on vedetty. Katsotaan paljon 100 kilometrin bensiinit tekee. On siellä vielä kyllä saatana 100 kilsaa. Se on vaan vittu kun toi bensaviisari toimii. Mä en tiedä miten se kuuluis toimia. 100 kilsaa on vedetty, tiedetään kohta suurin piirtein kulutusta. Itse asiassa sehän löytyy sieltä jostain viimeisimmästä videosta. Löytyy se tieto. Tieto, paljonko tänne menee. Vittu kun sais sitä jostain sitä kunnollista bensaasta, oikein lyhyttä kamaa. Paljon sinne nyt meni? No kyllä se vittu vitosen maksaa, ei se nyt ihan ilmasto tää kulkeminen kuitenkaan. Sit kun otetaan vielä vakuutusmaksut päälle ja näin, niin kyllähän tähän hintaa tulee. Mut tosta lähetään taas täydellä tankilla vetelee. No niin, mennään tänne sitten. Kurkur. Mitä mieltä sä oot Suomen kesästä? Tää on niin. Suomen kesä. Hei, tää on aika kuitenkin mun mielestä ollut vähän luminen. Mm. Eiks oo? Tässä me ollaan kuule nyt sitten varmaan seuraavat. Mitenköhän kauan tästä nyt se koulutus? Toivottavasti kun mitä aamuista. Nyt nautitaan, sulatellaan. Kurkur. No. Kyllä. Mä soitan sulle myöhemmin. Oho. Täällähän on kerrassaan tosi mukava kesäinen ilma. Missäs ne meidän teltat nyt olikaan? En voi tietää minne on tullut. Hurja teltat. Pääseeköhän tää... Kato! Lähdetään Tampereelle, kato siellä on hyvää ilmaa. Tampereen hyvät ilmat. Vais mennä vähän jo ohi tää sade. Mut kun pitäis päästä kotsaan, mielellään silleen ei nyt ihan läpimärkänä. Nyt jos jotain voi sanoa, niin mun mielestä tää on tosi herkkää. Oh. Vähän täällä on tällainen olotila. Kastuttiinko mua? Ei, paljon kas. Mitä housut on muuten vaan? Sivan housut. Eiks nää ollutkaan vettä hylkiviä? Saisi olla sellainen invamopo. Semmonen, tiiäksä, missä oli se juttu ympärillä. No. Mutta ei se mitään. Meillä on nyt täällä kuulkaa niin herkkää ja ihanaa Suomen kesä pitää meidän mielen virkeänä. Ai ai. Voiko ihanammin? Miten se menikään? Illan enää jatkuu. Tää ei nyt on maailman mukavin ilma kyllä. Tässä kohtaa. Mun mielestä ei oo. Kuuntele. Jytisee. Mm.
taas mennä paskalle. Ihan selvästi. Sellainen ääni. Mitä sä sanoit? Mitä? Kastutaan. Niin, kun me lähdetään kastutaan ja mennään kuumaan suihkuun. Lähdetään heti. Mennään kuumaan suihkuun. Mm. Niin, mutta jos ei tule sitä kuukaa vettä. Kehitetään sitä vaikka vittu nuotio. Nyt on tämä maaseutumatka edennyt jo tänne Nastolaan. Ollaan Nastolassa. Täällä tällaisessa risteyksessä. Tässä nyt vähän otetaan rauhallisin mielin. Eikö ole ollutkin ihana retki? On. Tässä niin kuin avartaa maailman katsomusta. Mm. Vai mitä olet mieltä? Kurkku, saatana. Kun hei, mun mielestä Pekka Pouta sanoi tuossa säätiedotuksessa, että hellettä on tulossa. Mm. Nyt ei se sano, että mikä vuosi. Vai sanoko? Niin, tää mun mielestä ei niinku hirveä helteeltä näy. Mm. Myö kastutaan kohta kuule. Mitäs siihen sanot? Kurkur. Niin, että nyt mennään satoa tai paistoa.